Näin suomi.fi-viestit tulee käyttöösi, kun kirjaudut viranomaisen verkkopalveluun 2026. Suomi.fi-viestit tulee käyttöösi, kun kirjaudut johonkin viranomaisen verkkopalveluun 14. huhtikuuta 2026 alkaen. Aloita vahva tunnistautuminen valitsemallasi tavalla. Tunnistautumisen yhteydessä Suomi.fi-viestit tulee ohjatusti käyttöösi. Jos olet ottanut Suomi.fi-viestit käyttöösi jo aiemmin, saat sinne entiseen tapaan viranomaispostia. Paina Aloita ottaaksesi Suomi.fi-viestit käyttöösi. Anna sähköpostiosoitteesi. Saat vahvistuskoodin antamaasi osoitteeseen. Valitse, millä kielellä haluat sähköposti-ilmoitukset. Syötä vahvistuskoodi, jonka vastaanotit sähköpostiisi. Valmista tuli. Jatkossa saat viranomaisilta postia paperikirjeiden sijaan sähköisesti Suomi.fi-viesteihin. Suomi.fi-viestien käyttöönoton jälkeen jatkat verkkopalveluun, johon olit tunnistautumassa. Suosittelemme myös Suomi.fi-sovelluksen asentamista kännykkääsi. Muista käydä uudella postilaatikollasi.